jäälle peli alkoi ja siinä tuli joku tilanne silleen, olisiko mä tullut katko siihen ja mä ajoin siihen vähän vaihtoehtojen viereen ja sitten Mätti siinä sanoi, niin kysyi, että haluatko lähteä. Mä sanoin, että joo, että nyökkäsin vaan, että en sen ihmeempää. Ja sitten siitä tuli joku heti perään joku aloitus sitten ja sitten se oli niin kuin sillä selvä, että sitten siitä lähdettiin. Tiesin kaveri oli käynyt katsonut sen videoita, tein niin sanotusti vähän opiskelin, miten hän tulee ja tiesin, että on pitkä ulottuva kaveri ja ottaa tuosta leualta kiinni ja partavasti otin häntä molemmilla käsillä, niin kuin molemmista käsistä kiinni, ettei se pääse ottamaan sit kurkusta ja sitten pidin itseni aika semmoisena vahvana vääntäjänä ja sitten siinä vähän aikaa nuhjattiin ja sitten kun päästiin vähän niin kuin lyömään, niin sitten tein sen virheen vaan, että hän niin kuin veti vähän niin kuin vastaan tavallaan. Ja sitten samaan aikaan, kun mä olin niin lyömässä ja sitten vähän pyörähdin siitä, kaaduin, mutta se oli jo kauden noita ensimmäisiä, niin